Moikka ja tervetuloa MSJ Runebergin kyytiin. MSJ Runeberg on historiallinen vuonna 1912 rakennettu laiva, joka tekee päiväristeilyjä Helsingin, Porvoon ja Loviisan välillä ja reitti kulkee aivan ihanissa saaristomaisemissa. Tää on aivan täydellinen tapa viettää ihana kesäpäivä ja nyt mä annan teille mun parhaat vinkit risteilyä varten, samalla kun näette joitain päänähtävyyksistä matkan varrelta. Laivalle on helppo löytää. Sen satamapaikka Helsingissä on Kauppatorin linnanlaiturilla aivan Presidentin linnan edessä. Lippukioski avautuu tunti ennen lähtöä kello 9 ja laivan nousu alkaa kello 9.30. Suosittelen varaamaan lipun netistä, sillä se nopeuttaa laivalle pääsyä jonkin verran. Laiva lähtee Porvoota päin kello 10 ja matka kestää noin 3,5 tuntia. Laiva saapuu Porvooseen noin kello 13.30 ja mikäli teet menopaluumatkan, on sinulla noin 2 tuntia aikaa tutkiskeella Porvoota. Paluumatkan lähtöaika on kello 16 ja laiva saapuu Helsinkiin noin kello 19.30. Porvoon päässä lippukioski avautuu myös tunti ennen lähtöä ja maihin nousu puoli tuntia ennen paluumatkan alkua. MSJ Runebergin satamapaikka Porvoossa on suoraan Aleksanterinkadun sillan eteläpuolella, Kivakafeen vieressä, ja siitä on lyhyt ja nopea kävelymatka Porvoon ikoniseen vanhaan kaupunkiin, keskustaan kuin myös länsirannan puolelle. Laivalla on myös aivan ihana kahvilan ja baarin yhdistelmä, mistä saa todella hyvää pikkusuolaista sekä makeaa ja myös juomista. Suosittelen kuitenkin ehdottomasti varaamaan ihan kunnon ruokailun laivan keittolounas-paketin muodossa. Keittolounas-paketti sisältää laivan ikonisen lohikeiton, leivän, veden ja jälkiruuaksi Runebergin tortun ja kahvin. Siinä onkin mun olennaisimmat risteilyvinkit ja me saavutaankin jo Porvoon satamaan. Kiitos paljon katsomisesta, moi moi!